Niin. Mä otan kanssa. Tällä videolla reenataan Pajulahden Minnan kanssa. Just käynyt olympiassa kilpailija, niin otetaan olkapäitä. Katsotaan, miten Minna reenaa olkapäät ja se tekee myös penkkiä, kertoo vähän penkkijuttuja. Kato tää video, jos haluat katsoa, kun me reenataan. Kyllä, tsekkaa tää. Eli lämmittely on aina mitä teen, niin on kiertäjät, joko kuminauhalla tai käsipainolla. Ne on aina. Sit joskus teen vähän jotain ylätaljaakin, vaikka onkin penkki kyseessä. Ja sitten aika paljon lämmittelen silleen, että lämmittelen niin kuin sillä laitteella tai liikkeellä, mitä on tekemässä. Että mitään semmoisia tosi erikoisia lämmittelyitä ei ole, vaan ne on lähinnä sit sitä liikettä, mitä mä oon tekemässä. Niin sillä. Täällä onkin joku jättänyt painot. Tuohon saisi jättää, niin kuin jos on vetänyt 300. Nythän siinä ei ole. Nyt siinä ei ole 300, mutta joku on jättänyt. Ja sitten täällä seinillähän on noita kisapaitoja voimanostokisoista. Mä nyt kertoilen tästä farmistakin vähän tässä samalla. Ja 2003 tää on tainnut tähän. Tihalaisen Jani ja Avolan Tatu on silloin ollut laittamassa tätä tänne. Ja silloin on ollut vaan tää pätkä. Tää mistä on niinku kyykky ja penkki ja vetopaikat. Okei, onko tästä otettu niinku väliseiniä pois? Joo, ja sitten se on niinku leventynyt tonne ja nythän täällä pystyy tekemään ihan niinku kunnon bodausreeniä ja kaikki minä reenaan täällä ja meidän valmennettavat, että täällä pystyy kyllä tekemään niinku kaikki. Joo, eli alkuun mä lämmittelen just silleen, että pikkuhiljaa lähden lisään painoa ja koko aika tavallaan se, mitä mä nostan ja mitä mä teen, on niinku samanlailla. Oli mulla sitten pelkkä tanko tai se 100 kiloa. Et se on aina sitten samaa, samannäköistä nostamista. Ja silloin kun mä oon aloittanut treenaan, niin silloin mulla on jo heti varmaan ekaan ohjelmaan on laitettu penkki. Siis sehän on ollut silloin vuosi 99. Ja silloin varmaan, no ei ollutkaan mitään muuta kuin fitness ja naisten kehonrakennus oli naisten lajit, niin kaikki on tehnyt penkkiä. Ja niin oli mullakin ohjelmassa ja sinänsä on aina siitä tykännyt. Ja sitten, että on joku videokin, missä mä oon varmaan, mitähän mä oon 25. Missä mä penkkaan 90-12 varmaan. Löytyy YouTubesta. Mutta se on aivan parkano tyylillä, eli sehän on siis niinku semmonen pompautus. Mutta kuitenkin. Ja silloin jo ajattelin, että sitten joskus tuun käymään jokut penkkikisat, että se oli jo silloin niin kuin mielessä. Ja sitten kun mulla meni akillesjänne poikki, se leikattiin, mulla oli se puukenkä, niin sitten mulle tuli semmoinen, että nyt kun mä en pysty reenaan jalkoja, niin nyt sitten tehdään enemmän vaikka just penkkiä. Ja sitten tunsin jo silleen Jani ja olin Bull Farmilla käynyt ehkä kerran. Vähän kuikuilemassa tuosta kynnyksen kohilla, niin sit uskalsin kysyä, että mitä jos tuisin nyt treenaan sitten penkkiä. Ja sit mä tulin, eikä aikaakaan, niin mä olin jo kisoissa. Että olikohan 2013 mun ekat penkkikisat. Mut silloin kun mä tänne tulin, niin oli vähän niinku tavoite se, että mä saitin sen 100 kiloa, koska siihen 90 about se oli niinku pysähtynyt. Se mun kehitys. Silloin niin 100 kiloa oli semmonen tavoite ja eka lähettiin sitä. Et ei mulla mitään kisaamisplänejä ollut vielä niinku silloin ajateltu, että nyt vuoden päästä tai jotain. Mut et sitten kun sen satkun sai, Niin sittenhän Jani oli, että no niin, nyt lähdetään kisaan. Ja se olikin tosi kivaa. Ja sitten kun tänne tuli, niin sekin oli ihan niinku jopa virkistävää, että hän oli täysin erilainen ympäristö yhtäkkiä kuin mitä sitten oli niinku silloin ehkä se perussaliympäristö tai fitnessympäristö, mistä mä olin. Että yhtäkkiä täällä oltiinkin silleen, että no otakko pullaa,
No, mä diettaan, tai mulla on ruokavalio, niin sitten siihen oltiin niinku, että miksi? Niin, sitten, että jotenkin tää oli ihan tavallaan, niinku, mikä oli oikeastaan aika hyvä, että mä olin yhtäkkiä ihan niinku, tai että mä teen sitä penkkiä ja aivan innoissani nyt tulee 100 kiloa ja sitten siihen tuli Joonas Rantanen, jolloin siis, en tiedä onko edelleen niinku maailman paras kovin kyykky, yli 500. Ja sit se on mulle, niin kun mä olen ostanut ja nousen ylös, niin sit se on, että hylätty. Sit mä oon niin kun, no miten niin hylätty? ja okei, no se oli hylätty. Joo, se pysähtyi jotain tai jotain siinä tapahtui. Mut et se, tavallaan se treeniympäristö täällä oli tosi erilainen, mut sanoisin myös, että tosi hyvä mulle. Niin kun silloin ja edelleen. Mites kun miettii tota naisten penkkipunnerusta, niin mitä mieltä sä oot niinku penkkipunneruksesta fitnessurheilijalla, niinku naisfitnessurheilijana nimenomaan, kun kyllähän se on vähän semmoinen naisten keskuudessa, että sitä niinku karsastetaan, koska sehän on punnerusliikkeet, on se haasteellisin yleisesti naiselle, niin miten tärkeänä sä pidät sitä, kun sä punnerat kuitenkin, vaikka sä et rintaa reenaa erikseen? Kyllä mä ainakin niinku näkisin sen tavallaan tärkeänä, kun puhutaan bodyfitnessestä, figureista, ja itse asiassa fitnekseen todella hyvä. Et silloin kun mä en harjoitellut fitness-vapaa-ohjelmaa, niin mä koko ajan tein kuitenkin voimaa, että penkkipunnersin. Ja sit kun tein paluuta fitnekseen, niin lähdin koittamaan semmoisia punneruksia, mitä mulla on nyt ohjelmassa, että niin. Ylhäällä taputellaan tai mitä tehdäänkään, ja mä ajattelin, että ei tuu mitään. Ei tuu mitään, että mä en ole ikinä ollut mitenkään niin hyvä kuitenkaan peruspunner. Oon saanut aina peruspunneruksia, joo, mutta en ole tehnyt tollasia. Mutta sit mä lähdin testaamaan, ja ne menikin heti. Tosi niin kuin jopa kevyesti. Niin mä sanoisin, että tavallaan se voima, mitä tästä tulee, niin totta kai sitä on kaikkeen semmoiseen työntöön, mitä sitten tarvitaan vapaan puolella. Eli tosi hyvä, ihan suoraan semmoinen auttava liike siihen myös. Joo. Sama minkä huomasin, että kun en ollut tehnyt hyppyjä vuosiin, kun oli se akillesjänne, että mulla oli 7 vuotta taukoa vapaa-ohjelmapuolelta, niin kun mä olin tehnyt kyykkyä ja maastavetoa, niin mun hypyt olikin räjähtävämpiä ja totta kai kun siinä on tullut voimaa, kyllä. Mikä oli myös, se oli itselle semmoinen, että hetkinen, vaikka tavallaan kun ajattelee, niin joo, totta kai. Mutta se oli niin kuitenkin semmoinen yllättävä juttu. Niin, että ei osaa ehkä äkkiseltään yhdistää, miten paljon se tukee siihen verrattuna, vaikka meinaat sä sitten, jos on tehnyt vaikka koneella välissä vai? Niin, tai että mä olisin niin kuin harjoitellut niin kuin niitä hyppyjä tai tehnyt ponnistusvoimatreeniä, vaan että mä oonkin tehnyt vaan voimaa. Okay. Laitat sä itse vaikka niinku naisvalmennettaville niin penkkipunnerusta ihan ohjelmaa? Kyllä yleisesti. Meillä on aika monella on penkkipunnerus. Sitten toki jos sä et halua tehdä, niin sitä ei tuu. Mutta koen, että on niinku perusliikkeenä tosi hyvä. Ja myös kun miettii, että kuinka paljon tää loppujen lopuksi käy rintaan, niin ei ehkä niinkään hyvin kuin joku, millä sä oikeastikin niinku puristat. Niin, tonne. Eri kulmat vähän ja niin. Niin että enemmänkin näkisin, että tää on myöskin niinku olkapää. Liikkeenä hyvä ja toki ojentajakin tulee tuolla lopussa sitten. Niin, on semmoinen yleispaksuusliike, vähän niin kuin kyykkyjaloille, että se ei nyt suoranaisesti eristävää ole mihinkään. Ei, ja kyllä se niin kuin huomaa sitten tavallaan, niin kuin, että meidänkin parhaat, jotka on bodyfitnessissä kilpaillut, niin ne aika lailla on penkannut 75, 80, että et silloin on jo vähän olkapäässä. Niin se näkee sen paksuuden. Kyllä se näkee, tai yhtä lailla kyllähän sä näet, että jos menet vaikka voimanostokisoihin, niin sä pystyt sanoa, että okei, toi penkkaa varmaan yli 100. Kyllä. Että sä näet sen naisesta ja varmaan samalla lailla miehestä näkee, kuka kyllä se paksuus tulee siihen. Kyllä. On se aina se, on erinäköinen se on. Rintakehä, vähän semmoinen paksuus jotenkin ehkä. Joo, ja koko niin kuin olkapäästä ja käsissä, että tavallaan kyllä sanoisin, että sillä on niin kuin tosi hyvä perusliike ja laittaisin ehkä niin kuin kaikille. Koska eihän sitä alkuun, sitähän tehdään ihan tangolla, siellä on jotkut vitoset. Niin, liikeratoja. Enemmänkin niin kuin just näin, liikerataa. Kyllä. Otetaan lämpöä siinä, niin katsotaan miltä se tuntuu tänään. Niin. En ole tainnut itse nähdä yli 100 nainen penkkaa liveenä kyllä. Joo. Mutta en mä tiedä, onko niitä ihan hirveästi. En tiedä, onko niitä Suomessa itse asiassa ihan hirveästi, ketkä niinku varmasti on, mutta silleen, ketkä niinku näkyvillä on. Että se on kuitenkin aika hyvää Suomen tasolla, että kyllähän se ihan kärkipäätä on sulla. On. Ei ole itse asiassa kauhean monta naista tai ainakaan, jotka on niinku kilpailussa tehnyt sellaista tulosta, jotka
Kyllä. Enkä kyllä Sarillakaan ole hirveästi nähnyt sellaista. Että kyllä se semmoinen, ehkä mä mietin, että semmoinen 50 kiloa on aika semmoinen raja penkkipunnarukset. Sitäkin aika vähän näkee sarjapainona naisilla mun mielestä. Että 60 on semmoinen vähän harvinainen, mutta se on kuitenkin aika semmoinen vieroksuttu liike naisilla jostain syystä. Mutta yhdessä vaiheessa oli hirveä semmoinen mun mielestä vähän tabuki, että kun on silikoonit, niin sä et voi tehdä penkkipunnerusta, että ne menee jotenkin vinksivonksin. Niin oli joskus ennen vanhaa. Niin. Joo. Mihin kohtaan sä mietit sitä, kun sä niin kuin naisena tankoon mietit, että mihin sä lasket, niin mihin kohtaan sä koetat hakea sen tankolinjan? Just otat rinnan niin kuin alapuolella. Aika lailla tuohon, onko toi nyt miakka lisäke vai mikä tuossa niin, keskellä on, se niin siihen. Joo. Eli joo. Se paksuin korkein kohta. Joo. Kyllä. Katsotaan vähän, miltä näyttää seiskakypäällä. Joo, katsotaan. Ja. Eli tunnustelet lähinnä, että mä itse asiassa tein penkin nyt eka kertaa vähän kovempaa. Mä tein 90 torstaina. Okei. Okay. Nythän on lauantai, mutta mulle toimii se, että mä oon tehnyt sen aika lähellä. Joo, niinhän sä puhuit siitä, että ennen kisojakin saatat käydä raskaassa. Joo. Et esimerkiksi tänään tää penkki tuntuu jo paremmalta kuin torstaina. Se oli ihan siis, mä sanoinkin sille mun reenikaverille, että tää on aivan kuin niinku tyhjän päälle laski sitten ohjereillä. Ei oo mitään painetta. Mä oon käynytkään salilla. Kauas sulla nyt on se kipeänä alon jälkeen niin kuin jumppia tässä, mitä sä oot kerennyt käymään? Mä olin sen viikon tosiaan kipeä, seuraava viikko oli aika kevyttä. Ja seuraavakin oli vielä, kun mä ajattelin, että jos nyt se Arnold-kutsu tulee, niin sit taas kovenee reenit. Niin. Onks sit ollut vähän niin kuin mulla ollut vasta viikko sellaista, että me ollaan reenattu Luodin kanssa, eli se mun reenikaverin kanssa. Ja kyllä on nyt vähän semmoinen olokin, että on tällä viikolla reenannut. Mutta se on oikeastaan aika hyvä olla, kun tulee niin, semmoinen, alkaa paine tuntuu tulee. Niin kuin lihaksista, että on tehnyt jotain. Sulla on suhteellisen kapea tuo punnerusasento kuitenkin silleen, kun katsoo. Tosi monihan ottaa niin kuin mahdollisimman leveä. Sulla on semmoinen keskileveä enemmänkin. Et sulla, oliko sulla... Mulla on aika lailla, kun tuossa toi, niin mulla on jostain tossa. Joo, suht kapea. Et se on niin kuin peukalo ehkä tähän. Kyllä, että monellahan kapea penkki on tuossa ihan etusormi karhennuksen kulmalla, että sulla ei hirveästi sen leveämpi ole. Ei. Siinä on 80 nyt, katsotaan miltä tuntuu, mutta muista se, elää lähde riehumaan videolle. Tää ei ole mikään Larry Wilson video. Koetat ihan miltä tuntuu ja tehdään niinku rehellistä osaa tähän, tehdään sitten ne olkapäät erikseen, mutta ei missään nimessä. Ajattelin, että tästä ehkä tulee hyvää, ehkä teknistä ja vähän niinku... Niin, kyllä. Mitä voi siihen omaan penkkiin koittaa. Mutta mikä tavallaan on tärkeää, kun mennään tuonne penkkiin, niin puristetaan lavat yhteen. Se on ainakin useasti semmoinen, kun mä lähden opettamaan penkkiä. Vaikka mieluummin laitan kyllä Janin aina kattoon nuo penkit ja maastavedot ja kyykyt, kun se on siinä ihan Suomen parhaita neuvoon. Mutta silloin kun mä siihen joudun, niin että tavallaan puristaa lavat yhteen ja että saa myöskin sen selän mukaan siihen liikkeeseen, ettei vaan makaa siellä. Ja myöskin sitten, että se tulee aina se nostaminen olisi samannäköistä samaan kohtaan, ranteet suorana. Ja myös sellainen, että sä voit miettiä, että sä tulet vähän sitä tankoa vastaan, kun sä lähdet laskemaan sitä. Että miettisikin, että sä tulet tankoa vastaan. Ja vähän niin kuin kiristät koko kropan semmoiseksi, kun se olisi niin kuin jousipyssy. Että jalakki on jännittynyt ja pakara ja kaikki. Että saa koko kropasta sen voiman siihen. Kyllä, tuo aika itse asiassa aika semmoinen selkeä logiikka tuohon, jos ei sitä osaa niin kuin hahmottaa just, että miten se asento otetaan, että vähän niin kuin jousimaiseksi se ladataan. Siinä on niin kuin koko roppa, jalat tukevasti. Käytät sä käytät itse vyötä, onko sulla niin kuin joku etu siihen vyöhön vai oletko sä vaan tottunut, että se on semmoinen varmuus siinä, onko siinä jotain sen kummempaa syytä sulla vyön käytössä? Kyllä mä oon ehkä myös tottunut, joo. Ja et tuntuu, että tavallaan silloin kun mulla on se vyö, niin mä ehkä pystyn vähän työntämään niin kuin sitä vyötä vastaan. Kyllä. Niin kuin vatsalla, että mä saan ainakin muistan ottaa niin kuin keskivartalonkin tuen. Niin, painissa. Että kaikissa tämmöisissä isommissa penkki, no pystytariviiparit kyllä mulla kaikissa vyö. Ja mähän on tottunut käyttämään tämmöistä oikein voimanosta vyötä, niin on aika leveä. Joo, tuohan on paksu, ei ole mikään semmoinen bodyvyö. Ei. Onko sulla oma vyö vai nappaat sä niinku täältä? Mulla on oma. Joo. Kyllä. Oma vyö ja sit samaten nämä mun rannekoet on aika... En mä tiedä, käyttääks tällaisia kans kukaan. Nämä on aika raffit, että näähän ei niinku jousta. Siis nuo ihan jotkut voimannosto sitet. Joo. Joo. Ja ei tosiaan niinku näistä ei ole oikein yhtään joustoa. Että tää on vähän niinku tämmönen, joku sanoi, että kipsi, mikä vedetään tähän. Se tukee hyvin. Niin tää on ihan niinku...
loistava. Miltä se tuntuu se penkki nyt? 80 koetit, minkälainen fiilis? Se tuntuu paremmalta kuin torstaina, koska niin kuin kerroin tuossa, että torstai oli ihan karsia. Se oli semmoinen niin kuin, että tyyli jo 50, että on mukana. No se on jos kipeänä ollut, niin että nyt sattuu enemmän vaan. Miettii vaan, että nyt rusahtaa. Otat sä lämmön, niin kuin, nouset sä ykköselläkin lämpöön vai miten sä otat niin kuin nousut? Nyt sä teet tuolla paljon. Nyt yleensä joo. Mä oon tehnyt täällä 80 vaikka kakkosen tai kolmosen. Sitten mä laitan 90 ja sillä ykkönen. Joo. Katsotaan miltä se tuntuu. Laitanko sit vielä lisää? Joo. Vai tota... Tuunko mä sitten kun otetaan sitä sarjaa, niin mä, tuunko mä antaa käsille vaan tuu, otetaan? Tuu, siinä mukaan vaan. No niin. Jeesaamassa. Joo. Laitetaan eli kympit siihen, kun saa 90 sitten. Joo. Joo. No ja hyvä näkymistä laittaa itsellensä. Heti millä painolla sitten vaan, niin on aina nämä turvaraudat, jos tämmöiset löytyy sieltä salinpenkistä. Niin ne on oikeasti tosi hyvät. Muistan, että on kanssa joskus murfilareena tästä jäänyt sinne alle. Niin tota, on ollut hyvä, kun saa siihen jätettyä ja sen tähän pääsee sitten pois. Laitetaanko me 20 vai kympit vai onko väliä? Ei ole väliä. Jotkut on aikaa, koska siellä on mulla ainakin pitää olla oikein päin iso lautalevy, semmos vanha ja se häiritsee se. Mulla ei ole sinänsä, mutta on, mä ehkä oppinut siihen, koska Jani on hirveän pikkutarkka, mikä on hyvä, niin. Koska mä oon niin suurpiirtein, niin että samanväriset pitää olla painot. Mut niissä on eroa, mä muistan Valorin täällä, kun me kaverin kanssa punnittiin, niin 20 levyä, semmosia vanhaa ajan rautalevyjä, niin joo. 22 kiloa, 20 kiloa. Oh, niin, sitten silleen lainut eri. Perhana kun meni ylös se kyykky. Niin. Nyt ottaa Minna ottaa ykkösen vielä 90. Hyvä, hyvin liikat. Kevyyttä. Miltä se tuntuu tota? Siis se itse asiassa tuntuu ihan hyvältä, ei mitään. Se oli ihan paperia. Miten sä oot niinku saa... Olitko miettinyt etukäteen, tietysti jos sanoit, että paino kun synti viime kerralla pari päivää, mutta se on varmaan siitä, kun on ollut kipeänä ja se paine on poissa, niin miltä se tuntuu, millä sä haluat koittaa tänään? Otat sä niinku siihen ykköseen, semmoiseen varmaan ykkösen, vai otat sä jonkun sarjan vai miten sä oot tehnyt sen? No nyt mä just mietin, että otanko mä vielä isommalla vai jätänkö tänään tähän. Joo. Ensi viikolla teen sit isommalla. Niin, malttia vaan nyt niin. Muistan, että ei ole suorituspaineita, ei tässä sille. Ei ole, vaikka koitetaan. Helposti aina tulee se joku kuva tai jotain, niin sitten on niin kuin, että... Joo, ei on... missään nimessä. Muistakaa se, että kun nyt tehdään penkkiä, niin se on kisannut paljon, sitä on 3 viikkoa olympiassa. Mitä sitä on, eikö se 3 viikkoa? Niin, suunnilleen varmaan. Niin, että niin kuin parhaassa kunnossa ollut, että siinä on aika rapeina paikat, niin... Se vähän tota, voi olkanivelissä tuntua ehkä. Kyllä joo. Tai ehkä enemmän just, no nyt on vähän painetta oikeasti. Joo. Teki se reeni silleen, että nyt on ihan eri, vähän niin semmoinen, että no, kai tässä nyt on jotain treenatukea. Mutta tota, ehkä mä jätän tuohon 90. Normaalisti mä tekisin niin vielä, että mä menen sinne mun omaan maksimiin, mikä se sinä päivänä onkaan. Ja tota, sen jälkeen mä otan vielä siitä sitten vähän pois, jolloin vaikka 80 pinnaa. Joo. Ja sillä teen 3, 70 pinnaa, sillä 5. Joo, kyllä. Et se on aika lailla, mitä mä tuun sitten sieltä alaspäin ja sitten alkaa pystyä. Niin, kyllä. Joo. Eli tää oli nyt tämmönen vähän tekninen opastus, kuitenkin Minna on tosi vahva punnertaja naiseksi, niin hyvä, ihan hauska näyttää videolla. Mutta tehdään olkapääriä, niin nyt ruvetaan lämpää ja katsotaan, sit aloitetaan reenaa, kun ei enää rutise ja satu mihinkään. Tässä menee hetken aikaa, aloitetaan reenistä tunnin päästä. Aina, niin kuin... Toinen käy nyt tuodosta aina penkkaa. Todellista kuvaa meidän voimista. Se liittyy sinne valmiina. Ollaan jo se kovin reeni. Olka katsottu paljon tullut, niin voi niitä vähän mennä. Se paljon kuvon kaalus. Kulta sitä läpi. Tuo on hyvän tuntunen niin kuin olkanivelelle. Mä tykkään ihan käsipainolla ja tämmöisellä yhden puolen kunnarusta. Mitä sä suosit, kun teet sä tankopunnarusta? Sanoit, että siinä liimolta työnnet välillä. Joo, mä tota... No joko on tää tai sitten on just pinnoista työntö. Joo. Tai noista liinoista. Ja sitten käsipainot. Joo. Et vähän riippuu, että... Että käsipainosta tykkään vielä tosi paljon. Mutta silloin pitää tietysti olla niinku... Joku siinä mukanakin. Tää on niinku silleen helppo, vaikka yksinkin reenais, niin kyllä. Saa painoa, eikä tarvitse miettiä, että ne onko liikaa, että sitten se vaan jää. Miltä se tuntuu, jos sä koetat saa niitä kutosia lisää? Ehkä mä teen. Otat sä tällä? No, laitetaan 2,5 lisää. Se on varmaan täällä.
Voi olla, että sua tarvitaan sitten jo. Jotain hyötyä. Otat sä minkälaisia leppoja? Seuraat sä niinku vaan metsä fiilis pohjalta lepoot yleensä. Mitä sä teet? Metsä fiilis. Ja yleensä se on silleen, että toinen tekee ja sitten toinen tekee. Niin. No hyvin samaa mitä itsekin tekee. Että lähinnä sitten kun tekee raskaat kyykyt tai ehkä, niin sit ottaa vähän niinku useamman minuutin. Niin. Ehkä siinä suoritusta, varsinkin sun hiilarimäärillä, niin sehän rupeaa äkkiä painaa, jos sä täytyy. Mutta se oli aika kevyt kuitenkin äskinen. Ja ehkä helpompi tavallaan pitää koko ajan semmoinen tekeminen, koska sitten jos tulee pidempi tauko, niin sitten tulee vähän semmoinen, että no, jaksaks mä enää. Kun on koko ajan semmoinen, tehdään. Kyllä. Niin sä tehdään ja sä ajattelee. Niin, varsinkin näissä raskaassa liikkeissä. Ootanko mä ekaan ranteesta vai ootanko mä kahvoista vai miten sä tykkäät itse? Eka voi olla mistä vaan. Joo. Mut jos tuut sen jälkeen ranteisiin. Okei, niin se on sulle kivempi silleen. Se on mulle henkinen. Joo. Joo. Eli tuntuu asiaan, että se rupee painaa, että se rupee liike hitaastua autoksi. Sitten mä oon pakko toistaa. Joo. Okei. Ja sä otat sen negatiivisen itseään autoksi. Joo. Okei. Mä pidän sen liikkeessä. Pidän liikkeessä. Just näin. Tuva ranteisiin. Ykkönen hyvä. Kakkonen. Kolme. Nelonen. Hyvin liikkuu. Mennä vaan. Vitonen. Hyvä. Anna mennä vaan. Aata ihan vähän. Kutonen. Työnnä vaan. Neljä. Hyvä. Seiska. Hyvä. Työnnä vaan. Työnnä vaan. Hyvä. Hidastaa. Hyvä. Tossa on tosi hyvä auttaa silleen, vaikka kun se saa sen tuntuman, niin kuin, että se ei ole silleen, että se häviää vähän. Joo. Ei tarvii niinku juurikaan. Vähän niinku pitää sormen kiinni. Joo, se meni tosi niinku. Sopiva. Tosi hyvä, joo. Se on vähän, mä olinkin silleen kalsasta just sitä, tiiätsä, kun vähän just tuntematon, kun ei reenattu. Onhan se ikinä. Tuo auttaa sit, jos toinen on silleen, että se nostaa sinne. Että mä en tee itse mitään. Tai sitten, ettei ole mitenkään mukana. Niin kuin se pitää olla. Niin, niin, kuin. Niin. Sitten se tulee sieltä. Mutta tossa on kuitenkin just tuo viimeinen tuli hyvin, että se on semmonen tiukka siinä. Joo, se on sopiva. Mut mulla on kans tota, vaan toisesta olkapäästä siis. Otatko sä pois sen kaksi poikaa? Joo, mä otin sen ja sitten kyllä. Niin vaivaa, tai just sellaista, että mulla on kans jossain täällä se ongelma. Joo, tosi monella on sahalihakseen joku, se on joku lappaa tuki juttu. Et niinku, tää toinen käsi ei mene tästä pidemmälle. Ai se on, okei, okay, sullakin on aika merkittävä se. Onko sulla ollut niskassa mitään ikinä ongelmaa? Mut tää tuli vähän niinku silloin, kun mä lopetin penki. Ja se oli oikeesti, mä sit heräsin yölläkin siihen kipuun. Et niinku, mutta nyt kun mä oon tästänyt penkkiä, nyt tää on ihan hyvä. Siis, tää on ihan hyvä. Mut joku luulee, että sä vaan tuuletat vinoossa. Se on vaan oikeesti ajaa. Tässä esimerkiksi huomaa, että jossain vaiheessa saattaa olla se, että mä en saakka tätä. Niin. Jotenkin, että kun on viimeinen, niin alkoi jo tuntua, että mä en saa jotenkin enää tätä. Niin mut se vaikuttaa vähän samalta, mikä mulla, kun sehän on just vasen puoli. Sä työstitkin sit, kun se mä vähän kevennän, niin se näyttää. Mulla oli just se sama siinä, että mä nyt se kolme vuotta meni, niin kuin sanoin, kun se niskani kauan pääsähti, niin se lapaa tuki häviää. Just se, että kun sä työnnät, niin se viimeinen saattaa olla, että mä punnaran vieläkin, niin tosi hyvin. Sitten mä ajattelen, että no mä teen kahdeksanne. Sitten tässä silleen, että se saattaa ihan yhtäkkiä olla semmoinen, niin. Että se, niinku, ja se on tuntuu, tosi vaikea. Se tunne niinku toista puolta yhtään, että se on ihan niinku pois pelistä. Mut sitä mun mielestä myös pahentaa se sit, jos tekee liikaa, vaikka tangolla punnertaa, varsinkin koneissa moni tekee, kun on hienoja koneita, niin sä pystyt työntämään itseä penkkiä vasten, etkä se, että sä joudut niin penkissäkin lapaa tukea ottaa, että sä joudut oikeasti kannattelemaan. Niin, sä sanot, että sä tuot rintaa vasten ja työnnät, mutta taas siis pakkokoneessa sitä voi niin puskea penkkiin vaan itseä, niin ei se tule ollenkaan sinne. Tuo melkein kaikkien kanssa juttelee, että onko ollut ongelmia, että vähän on tähän tälleen kuin työntää ja ojentaa. Että mulla kyllä auttaa, kun tavallaan se, kun sitä niin kuin tätä kohtaa hierotaan auki tänne, koitan niinku venyttää sitä, kun mä yritän ainakin venytellä tosi paljon. Niin se on niinku poistanut sen, että mä herään yöllä mihinkään lopun särkyy. Joo. Joo. Se on hyvä, että se ei mennyt pahemmaksi, koska se mulla oli silloin 5 viikkoa. Se olisi päivystyksellä leikattu tästä kurkun läpi sinne, mutta se meni sitten ohi. Joo. Semmoiset ryynit söi siihen, niin kyllä se helpottu. Yeah.
Mennä vaan. Omia on, pari vielä. Työntö vaan. Vielä tulee, oma on edelleen. Vielä tehdään. Hop! Joo. Työnnä. Hitaasti alas. Hyvä, laita. Mennäänkö viparia? Joo, mennään vaan. Istuen. Sitten mä teen siinä pudotussarja. Sellainen toinen, mitä mä oon tehnyt paljon niin kuin yhden päivänä. Tänne. Joo. Ja sitten tosiaan silleen, että mulla on ollut jotkut nyt viime aikoina vaan noin 17,5 tai 20. Joo. Ja niillä eikä tonne ja sitten mä pudotan. Ja sitten viimeisen mä teen vielä niin kuin ihan suorilla käsillä. Okei, eli vähän semmoinen mekaaninen kevennys siis. Niin. Joo. Watch how I move, cause I know the brink's coming. Watch for the blues, cause I know that they dumping. Nothing in my view, so it's hush on discussion. Hush on discussions, you know what you need to. I keep it in the fam to let you know that I don't need you. Y'all cats be see-through, heading out to peace. I've been king, I'm regal, got it in my Ibisu. Came through tripping Aquafina, I'm 7'15", kept a weapon on me. Blow make digits, I'm on my business. Stack chicken like what it's gon' be. True in the cut, hey, you want us for a run when I tell a bit peace. Hold up with it, got my back on Pippin, bitch, I'm back in kitchens with the tray. Bitch, windows tinted like how black my skin is. Scoop the shorty in it from a J. Swish, she got vision just like any women giving me the kitten. Way before the riches, nothing more than mention. I could light a block upon the aura glisten. Foreign on my body, that's a gore of linen. I came through drippin' Aquafina, I'm 7'15", kept a weapon on me. Hyvä, kunnon jarru. Hyvä. Vipaari on tämmönen liike, että se menee kyllä aika niinku ronskistikin perille sit, kun hermottaa olkapää. Mut se on semmonen liike myös, että jos ei se hermota, että se ottaa hyvin sitä, niin se ei tunnu miltään, kun sitä rupee ryskää. Et silloin on niinku alkuun vaan niin tosi tärkeä tehdä aika suoralla kädellä. Toi on sullakin hyvä, niinku ehkä tossa näkyy se, että sä otit niinku roppaa ihan vähän kuvaavastakin mukaan semmonen, se on niinku mekaaninen kevennys, vois sanoa, että se ei ole suora pudotussarja, vaan se vähän myös kuorma kevenee, mut liikevariaatio raskaantuu. Et sit tossa lopussakin tosi siististi. For the blues, cause I know that they dump it. Nothing in my view, so it's hush on discussion. Hush on discussions, you know what you need to. I keep it in the fam to let you know that I don't need you. Y'all cats be sequel, heading out to peace. You've been king, I'm regal, got it in my abyss. Came through drippin' Aquafina, I'm 7'15", kept a weapon on me. Blow me, biggest, I'm on my business. Stack chicken like what it's gon' be. Through in the cut, hey, you want us for a run when I tell a bit peace. Love is love. Hold up with it, got my back on Pippin, bitch, I'm back in kitchens with the tray. Bitch, windows tinted like how black my skin is. Scoop the shorty in it from a J. Swish, she got vision just like any women giving me the kitten. Way before the riches, nothing more to mention. I could light a block upon the aura glisten. Foreign on my body, that's a gore of linen. I came through drippin' Aquafina, I'm 7'15", got the weapon on me. Tuntuu tosi hyvältä tolleen ottaa vähän sekaan vaan, kun tolleen vähän ottaa niin nojaksi, niin isompi vähän raskaan, mutta sitten on seuraavat kyllä hytyä. Niin hytyy. Koko ajan lampuolle se ei sonni, että on tätä. Kato, niin kuin mitäs sitten? Pitäisikö sitten tehdä jotain pystysoutua? Juu, otat sä taljassa kannalla, mitä sä teet? Täällä kannalla. Joo. Eli seuraavana on pystysoutuja etuvippaan, eli onko siinä jotain pointseja, mitä sä oot huomioinut erityisesti nyt kun tehdään liikkeitä, niin mitä sä nyt sanoisit siihen silleen ajateltavaa vaikka liikkeeseen? No ehkä tämä pystysoutuu semmonen, että no, voi testata vähän mikä on se oma hyvä leveys siihen, että saisi menee taas tänne olkapään sivuun. Joo. Ja ehkä niin, ettei hirveästi
koittaa miettiä, ettei purista käsillä. Joo. Vaan et miettisikin sen enemmän, että sä oikeasti nostat tuolla olkapäällä. Joo. Etkä miettiä kädellä. Mm. Ehkä se on semmonen niinku, tohon on ollut mullekin hyvä oivallus, että sen saa vielä paremmin jotenkin perille tuonne olkapäälle. Käytät sä remmejä tai jotain, sillä tavallaan kevemmin, vaan pidät sä vaan näpeillä? Mä pidän näpeillä. Ja mulla ehkä se niin paljon painoa, että et sit jotenkin suostua. Mut toi on herkästi, jos se lähtee tosi raskaaksi, niin sit se tulee vettyä yleensä näin epäkkäälle, kun siinä joutuu tulistamaan niin kuin vaan, että se rajallinen kuorma on siis hyvä esitys. Ja sit tästä tehdään, jotain tarvitaan painoa, mutta aika lailla niin, että no, eka ilman mitään heijausta tuohon ja hirveäs lasku, kylläpä voi olla vähän koukussa. Joo. Ja sit sen jälkeen tavallaan, että sä heität semmonen ylös, viitto ja sit hirveäs lasku. I don't have the time, bro, I don't wear a watch. I'ma move regardless, just like the clock. Been around here before, I've been on this block. 25 to life, bit, I live on this rock. Planet Mars, dog, my planet raw. Took trips, elevated fall, took hits, I can't ignore. My chest got a black hole, wow. I dealt with a black crow. White dove, a black soul, wipe off my past cloak. I try to get away from it, not trying to let the vapors in. Time fly when you wasting it, fast life, I was racing it. And I knew I had to pay for it, always knew that I was made for this. My path, I paved the shit, my path, my grave in it, so. Past lives, they hover over like crows. Just like I hover over my coat. Lasku viitoon. Pidä, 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 pidä. Kaksi hyvää vielä, kaikki ne. Hidas lasku, pidä, pidä, pysäytä. Nyt pysäytä ylös. Pysäytä. Nyt en jaksanut kyllä jalkaa. Olin halunnut pysäyttää. Tuo pitoa väsyy aika hyvin, kun... Ekana tuntuu, että jaksaa tohon. Toi hyvä. No vähän mitä Minnakin hyödyntää, hyvin paljon tommosia niin kuin mekaanisiksi pudotukseksi sanotaan. Eli se liikevariaatio tavallaan, siihen tulee vähän sitä momentumia mukaan tai alussa siistimiä. Tai vipaaleissa oli vähän toistepäin. Joo. Vähän runtattiin ja sitten kevennettiin. Mutta niin kuin vipaaleissakin, että eka otetaan striktimpiä ja sitten vähän roppaa mukaan. Mut itekään kun ei oo tottunut noihin, se vaatis se totuuttelu, niin tuntuu, että kun ottaa. Mä koitin kyllä pitää niissä vaan. Joo, nää on siis niinku, no Janihan nää on paljon meille suunnitellu, että mitä tehdään, millä saadaan se lihas tietyä loppuun. Kyllä. Ja noihän on niinku tosi hyviä noin negatiiviset, että nekin on, ei oo ihan kauhean ollut, mä en niitä tehnyt oikeesti. No silloin kun mä oon tullut kaikille, niin Jani on antanut niinku teettää niinku muissa liikkeissä, mutta tossa tavallaan tommonen tosi hyviä niinku just tommosissa niinku helpommissa liikkeissä, niin ei niillä hermostoa liikaa kuormita ja halvaa tekee niinku tarpeeksi kovaa vipaaleet ja nuo. Se on kuitenkin yhden nimeinen liike periaatteessa, niin helppo. Se, että ei nyt välttämättä järkevää, että punneruksissa otettais negatiivisia pakkotoistoja aina, koska sit se sun punnerustaso laskee äkkiä. Sä et varmaan hirveesti niinku vaikka penkissä mitään erikoistekniikoita silleen tee. Ei hirveesti, ei oikeastaan mitään, että tykkään aika lailla, niin varsinkin nyt, kun en mene minunassa mihinkään penkkipunneruskisoihin. Niin. Silloinhan otettiin erilaisia variaatioita, että otettiin kuminauhalla ja lankusta ja eri juttuja, mutta nyt aika lailla perus. Ihan siksi, että silloin musta tuntuu, että tavallaan mä hallittelen siitä täysin ja siihen ei ole kauheasti mitään muuttuja. Kyllä, ja siinä on hyvä niin jaksottaa nyt itseksi semmoisessa vaiheessa, että koittanut syö enemmän, tehdä siistejä suoria sarjaa. Sitten kun niitä tehnyt monta viikkoa, sitten tekee vähän jotain, että pieppä sitten negatiivinen. Se tavallaan ei ole tottunut siihen, mutta se on hyvä vaihtelu silti. Mutta hyvä niitä jaksottaa vähän, ettei vaan tehdä aina yhtä. Joo, joo, ja sitten tulee aina niinku lihakselle vähän uusi ärsyke. Kyllä. Niin se on tosi... Niin ja se on mukavaa. Mä tykkään ainakin siitä, kun niinku heittäytyy siihen, että sullakin. Mä en edes tiedä, mitä me tehdään, mä voin sanoa, että tehdään ja reenataan. Niin se on aina kivaa ja aina siitä jotakin oppii. Ja aina. Niin, aina niin vähän, että mä koitin tätä ja tätä. Ja. Taka-alkapäälle liikepari, yhtä lailla tehtiin pystysoutu ja etuvipari tuossa, niin nyt tämmönen taka-alkapää koneen ja sitten käppärillä. Niin otetaan lämpöä pari settiä tuossa. Ja. Minnallakin on jännä tyyli, se tolleen ottaa tuohon kämmen syrjään se paino, miten se kannattelee. Niin tuo on hyvä tapa tuota taka-alkapäätä vähän aktivoida eri lailla, jos se on hankala, niin auttaa. Ehkä viestää lapojen lähennyksen työtä pois, mikä monella tulee vahvasti taka-alkapäätämässä. Ja sitten, kun mä teen kämpää, sitten mä teen aika pienellä painolla
siististi. Ei saata niinku tuommoista takalla, kun pää soutua. Toki voisi tehdä istuen taas seistä. Joo. Tässä on isompi paino vielä, niin ehkä voisi istuakin. Joo. Mutta yritän niinku... Okei, niin sä niinku kyynärpäällä johdat, jos vetoo enemmän, etkä niinku alapoin lähennyksillä. Joo. Siinä saa hyvää sykkyistyksen ja kuormaakin liikkeelle tarvittaessa. Ja teho aina vaan se niinku pieni paino. Niin kyllä. Mitä mä teen. Okei. Eli tota, minkälaista toistoaluetta näissä niinku haet? Onko sulla joku semmoinen? Tuossa on varmaan hyvä ääkkiä 10-15. Joo. Riisutaan muutama vako ja sitten tästä nyt riittää varmaan 80. Joo, kyllä. Tässä on isompikin paino. Okei, eli tuohon voi ottaa ihan roppaa mukaan ja vähän runoskin mistä soutua. Eli niin kun soutaa vaan, niin ei niinku koita vetää lapoja tiukaksi, vaan enemmän niinku kyynärpäätä. Tuossa saa nimittäin sen huomauksen vetoa, jos näytät kameralle, kun se Minnakaan se ei niinku vedä tänne sitä, vaan se lähtee vetää. Noin, se vetää niinku tavallaan vähän niinku olkapää edessä, niin se pomppaa heti. Joo. Ja siinä voi aika vähän, se on melkein sama mihin se vetolinja ottaa silloin, kun se hartia on siellä eessä eikä lähde vetää lapaa yhteen. Joo, niin se on tosi hyvin näkee, niin. Ja se ei ole hirveän pitkä se soutumatka, mutta se saa vahvan siinä. Joo. Takaolkapää soutuu aika hyvä, mutta hyvin, hyvin harvahan sitä tekee. Niin kuin, yleensä se on selän leveät soutut ja tämmöiset, mutta harva tekee niin takaolkapää soutua ihan käppäreitä. Aivan. Se on hyvä. Sä teet tämmöisiä old school liikkeitä, mitä... harva tekee nykyään, kaikkea on laite nykyään. Niin, ja sitten ehkä kun mä oon täällä, niin mä näen kaiken kenenkään tekevän mitään. Niin. Tänään, niin kuin, pystyykö niille tekemään muutakin? Niin. Muutakin tekee. Niin. Tuossahan saa semmoseen, itellä ehkä tuntuu tolleen vähän kohtaa kumaraa ja pitemmällä venytyksellä Minnalla taas vähän pystymässä. Se tärkeähän, että se kontakti on tuolla takaolkapäässä. On. Just, eikä se tietty kulma tai se, mutta se, että se veto tulisi lähteä silleen, että ei vetä lapaa yhteen, vaan enemmän johdetaan kyynel päällä justiin. Kyllä. Minnallakin näkee tosi hyvin, kun se liikkuu, mutta otetaanko nyt siihen settiä? Otetaan settiä, joo. Laitetaan orpaa tulleeksi. Blow make business, I'm my penny stack chicken like what it's gon' be. Flew in the cut, hey you want us, red run when I tell a bit peace. Ja kunnon jarru. Hyvä. Hyvä, se oli hyvä. Hyvä. Se on se kannus. Hold up with it, got my back on Pippin, bitch, I'm back in kitchens with the tray. Bitch, windows tinted like how black my skin is. Se veto tulee suoraan tuolta niinku taka-alkapäälle, et se ei vee lapaa yhteen tuossa niin voimakkaasti. Enemmänkin roikottaa hartia eteen ja sitten tää kyynärpäänä. Kovaa vetoa tulee. Kyllä. Hyvät paineet. Onko sulla niinku olkapäällä joku lohko silleen, tunnet sä selkeästi, että joku kohta on vaikeampi tai helpompi. Tietysti taka-alkapäihin on helppo saada riippuen vetää nyt muut sinne ekaan. Joo, siis nykyään on tuohon niinku alkuun vaikea niin löytää taka-alka. Mutta nyt kun mä oikeastaan saan, mun olkapää on hirveen ehkä, että se ottaa helposti, on ottanut aina vastaan. Kyllä. Että sinne mä kyllä niin aina semmoista, että tuntuu, että räjähtää koko olkapää. Niin, se on hyvän paineeseen. Niin kyllähän on niin vahva hartia. Niin. Onko sulla rakenteellisesti silleen ollut se tavallaan, että sä ollut kapea harteilta, vai onko se lähtenyt vastaan hyvin kuin tämä on vaan kapea. Tässä oikeastaan näkee tämmöisestäkin asiasta, niin, kuinka pitkä tää on tää. Onks tää nyt sit sorisluu? Niin. Mulla on lyhyt. Sit kun katsoo semmosia vaikka missit raskottia, niin sillähän on valmiiksi tää sorisluu jo tyyliin tuolla. Joo. Jolloin kun se olkapää tulee jo selkeästi kyllä pidemmälle, niin siinähän on jo aika kova etu. Kyllä, mutta sit niillä on vastaavasti ne ei oo läheskään niin paksuja. Niin kuin tuolla, ja niin kuin lihas paksuudessa, jos sä eestä katot, se voi olla leveämpi, mutta jos sä katot sivusuunnasta niin tätä paksuutta, niin se on ihan erinäköinen. On ja sama. Meillä on ainakin sama, että tää on perkeleen ihan takku 2 senttiä tää luusto. On se semmonen, niin jos on liian leveällä nää olkaamat, se tippuu siitä sinne, ettei kun on pumpissa vähän. Mut kyllä ne sit, kun sitä saa korostettua olkapäätä, niin vähän kuitenkin se korostuu. Voi vastata hyvin siihen. Mutta eihän sille rakenteelle mitään voi. Ei. Jollakin vastaa olkapää paremmin ja jollakin vastaa selkä paremmin. Mm. Ainakin yläselkästä vastaa kaikkea hyvin, mutta ja takaa olkapää, mutta sitten taas ehkä leveyssuunnassa olkapää on hankalampi saa sitä. Joo. Se on vähän aina sitten niin enemmän joutuu jotenkin painottaa. Kyllä. Selkeästi enemmän joutuu tekemään sitä kuusi muuta sivuukin pari variaatioita. Se on vähän jokainen erilainen yksilö.
don't make bitches, I'm on my business. Stack chicken like what it's gon' be. Two in the cut, and you want us red run when I tell a bit peace. Love is. Mä otan ite vähän kumaraamaan tähän, kun mä tuolta kalkaan. Mutta tossa se menee ehkä vielä varmemmin, niin kun saa menee tuonne takaolkaan, kun on noin alhaalla. Näkee hyvin, miten se kuulahtaa. Aika hyvin saatu paineen kyllä, kun oikein venyttää tuolla. Hyvä on tullut noita liittää. Joo, kuva. Märkä penkki. Tota, oliko tuo semmoinen tyypillinen jumppa, mitä sä teit olkapäälle? Hyvin tämmöistä perinteistä, ehkä vanhan koulukunnan reenityyliä, punnerusta ja vähän erikoistekniikkaa ja suoraviivasta semmoista. Joo, toi oli tosi niin kuin tyypillinen, mitä ollaan tästä nyt tehty koko olympiapreppia. Joo. Ja sitä aiemminkin, että se on aina niin kuin penkkipystäri, jonkunnäköinen vipari. Aika lailla nyt on tehty tosi paljon tuota. Joo. Ja sitten sit vähän pystäriä ja takaolkaa. Ja. Joo, että siinä on semmoinen selkeä tavallaan runko, mitä teette, ja metsä fiilispohjalta siinä vähän kuormissa ja toistoissa. Joo, joo. Seuraat sä progressio tässä vaiheessa, niin kuin sä reenaat? En kauheasti, kyllähän mä muistan, että millä painoilla mä oon tehnyt viime viikolla. Niin, et, kyllä. Kyllä mä tiedän, että millä mä oon vaikka viime viikolla tehnyt penkkiä, tai yleensä millä teen pystäriä. Että et sit mä lähden niin kuin sillä yleensä, ja sit just tuntuu, että okei, nyt pystyy ottaa vähän isommat, niin otan. Niin, ja, kyllä. Mutta aika lailla sillä lailla, fiilispohjalla. Tossa niin kuin sanoinkin, että hyvin paljonhan nykyään, kun ehkä salien kaupallistumisen myötä, miten se sanoo, tulee niin paljon laitevalikoimaa, laitekantaa aloittelijoillekin, niin siinä ehkä hairahdetaan tuosta niin semmoista suoraviivasta niin perus vapaan painon tekemisestä. Tuossakin on viparia pystyssä, tuonne punnerus oli koneessa, mutta sä penkkasit alussa ja tuommoista. Eihän varsinkaan, aika vähän niin voisi sanoa ehkä, että naiset kuitenkin ton tyylisesti reenaa. Varmasti sun valmennettavat reenaa, mutta niin yleisesti, että kyllähän herkästi laitetaan koneisiin, kun niitä on niin paljon valia. Ja onhan se helpompi. Niin ja tietysti alkuun voi ollakin hyvä, että harjoitella. Tekee niin, kuin niin paljon, että olisi sitten vaan ehkä joku yksi juttu siitä vapailla painoilla, mutta siinä vaiheessa kun alkaa, että osaa jo treenata ja etköhän niistä saa niin kuin mun mielestä enemmän irti vapaista painoista. Että kun niistä, ja sitten tavallaan just, että koneissakin on tietyt kulmat aina, mihin sä niin kuin työntelet tai vedät, niin, niin. Kyllä mä suosin ainakin noita vapaita, mutta tosiaan sit pitää olla jo niinku, ja sit varsinkin kun tavallaan on jo lihasta ja tekniikat kunnossa, niin kuin tänään vaikka just tehtiin, että niin. Kun sä heittelet vaan tonne taakse jotain takaolka niin. Soutua, niin et se aina osuu kohilleen. Niin. Et vaikka onkin niinku iso kuorma ja vähän niinku niin. Heijaustakin, niin ei tarvitse kyllä semmoista superstriktiä edes olla sit, niin. Kun se menee perille. Ja varsinkin kun siellä on verta niin olkapäähän semmoinen, kun tota soutuakin tekee, että vähän niinku roiskiikin tavallaan, niin kyllä se sinne menee, se liike on sieltä, mistä pitääkin. Että. Kyllä, että sitten tavallaan kun on jo tehnyt pitkään, vaikka et on jo se tavallaan tekniikka ja on tehnyt pitkään semmoista niinku puristavaa, niin sitten voi ollakin tuoda ihan uuden ärsykkeen taas, kun ottaakin vähän isommat painot ja koittaa tollaista. Ja kyllä se varsinkin niinku tietyt lihasryhmät, ainakin selkeä tämmöistä, niin ei semmoinen ylisiisti puristelu oikeastaan. Niinku. Mm. Kyllä se teet säkin vähän vaikka selän liikkeet sille, että siinä on vähän niinku ropaa momentumiakin, että otetaan roppaa, että se saa se selän liikkuu. On. Kyllähän se vaatii sen kunnon venytyksen ja raskaan supistuksen vähän roppaa mukaan. Että se kyllä, joo vaatii. Hyvä reeni oli. Onko sulla jotain loppusanottavaa vielä reenistä? Oli kiva taas reenata. Kiitos, kun tulit videolle. Ja mielellään ajellaan tänne. Nyt sai kuvaajankin. Vaimo on kuvaamassa vapaapäivänä kyllä. Täällä. Kiitos kuvaajalle. Ja, joo, kiitos. Mitä haluat sanoa katsojille siellä? Eipä mitään. Toivottavasti saitte vinkkejä omaan treenaamiseen ja jotain tekniikka-ideoitakin, mitä voi ehkä testata niin tästä treenistä. Et oli tosi kiva, kun tulitte kuvaan. Nämä on aina ihan loistavia. Oli niinku hyvä treeni ja niin. Sitten vielä hyviä jutteluita ja, niin. Ja kiva ehkä sitten antaa jotain katselijoillekin. Kyllä, mukava oli tehdä. Ja niin kuin sanoin, niin ehdottomasti jos joskus tuntuu siltä, että haluat, niin tehdään joku jalkareeni olisi hyvä. Mä itse asiassa sanoin, että sieltä kameran takaa laitatte kommentteja, jos haluatte, että Anu reenaa. Minna voi joskus näyttää, miten reenataan, niin Anu voi tulla reenaan jalat sen kanssa. Se ei halua. Mä laitan sulle nyt suorituspaineen, nyt se irvistelee siellä. Jos haluatte, että Anu reenaa, Minna tekee sille jalkareeni, niin tullaan joskus tekemään. Tulkaa ihmeessä. Joo, ja ilman muuta olette tervetulleita. Nämä on tosi huippuja juttuja. Että kyllä. Kiitos, on kiva. Kun tulitte. Kyllä, tosi kiva tehdä ja mukavaa on tutustua sille. En ole
ei ole myökään aiemmin tietty, niin mukava tehdä ja verkostoitua. Kyllä. Toivottavasti tykkäsitte videossa ja muistakaa Minnalla on ne alekoodit Kaspille ja Petter Podisille ja jos haluatte olla yhtä ruskeita kuin se, niin. Jos haluatte olla siskon makkaran värisiä, niin sitten voit. Ei, mutta toisaalta säkin aika tumma ja sitten. Mä kävin solkussa kerran, mutta kuvaa silti mä oon niin vaalea. Mutta sieltä saa koodia, voitte tukea oikeasti urheilijaa siinä, eli ne koodit on sitä varten. Ja haluan mainita ne ihan sillä, koska sä tulet vieraaksi, niin se on pien juttu, mitä mä haluan tehdä siitä takaspäin, niin jos saat jotain hyötyä. Mutta toivottavasti tykkäsitte videosta ja kiitoksia Minnalle ja kiitos Anulle, kun tulit kuvaan. Kiitos ja hyviä treenejä kaikille. Heippa!